Kiitos ja hyvää iltapäivää kaikille. Minä olen tosiaankin Johanna Stenqvist. Mä olen Apotti-hanketoimistossa töissä ja ammatiltani olen lääkäri. Ja se, joka ei tiedä Apotista mitään, niin kerron sen verran, että Apotti on tämmöinen toiminnanmuutoshanke, jossa 4 kuntaa, Helsinki, Vantaa, Kirkkonummi ja Kauniainen sekä HUS yhteisesti hankkii tietojärjestelmän, joka on yhteinen sosiaali- ja terveydenhuollolle alueella. Ja erityisesti halutaan painottaa sitä, että tämä on toiminnan muutoksen hanke, eli ei pelkästään mikään IT-hanke. Eli minä sain kunnian puhua teille sähköisen asioinnin mahdollisuuksista. Mä olen lähinnä koonnut erilaisia käytössä olevia ja ehkä tulevaisuuden näkymiä tähän esitelmääni. Eli tämä niin sanottu digitalisaatio on koko Suomen hanke tällä hetkellä ja eri palveluita pyritään digitalisoimaan. Ja ehkä tärkeä asia siinä on ajatella sitä, että tarkoitus ei ole myöskään terveydenhuollossa viedä sitä vanhaa systeemiä sellaiseen sähköiseen maailmaan, vaan samalla meidän pitää miettiä, että mitä tulevaisuudessa kannattaa tehdä ja mikä ei ehkä ole ylipäänsä tarpeen tehdä sillä lailla kuin nyt tehdään. Eli tavoitteena erityisesti, jos ajatellaan tätä sähköistä palvelua, niin on asiakaslähtöisyys, että mietitään, miten asiakas näkee meidän palvelumme. Ehkä palvelurakenteiden keventäminen ja palveluiden kohdentaminen juuri niille, jotka tarvitsevat sitä eniten. Tavoitteena on se, että asiakas on ratissa niin sanotusti. Asiakas on asiantuntija ja me ammattilaiset ollaan heidän valmentajia. Täytyy myös muistaa se, että meidän asiakkaat eivät ole kaikki samanlaisia. Meidän pitäisi antaa heille mahdollisuus erilaisiin palveluihin ja niin, että he voivat itse valita, mitä he käyttävät. Usein saan kuulla sellaisia, ihmiset sanoo, että heillä ei ole tietokonetta ja he haluavat tulla ammattilaisen luo. Ehkä niin, mutta kaikki ei ole samanlaisia. Että on sellaisia ihmisiä, jotka ihan mielellään hoitaa asiansa sähköisesti. Ja tarkoitus on myös säästää aikaa. Jos osa palveluista voidaan tehdä sähköisesti, niin säästetään aikaa kahdenkeskiseen tapaamiseen juuri niille, jotka sitä eniten tarvitsee. Tämän sähköisen asioinnin kehittämiseksi tarvitaan hyvä tietojärjestelmä, jota, koska itse olen toiminut 15 vuotta terveyskeskuslääkärinä, niin tiedän, että tämä ei ole kaikkialla totta. Mutta sen lisäksi tarvitaan kyllä meidän ammattilaisten asennemuutosta ja ehkä asennemuutosta hieman myös potilaissa. Ja sen asennemuutoksen aikaansaamiseksi tarvitaan erityisesti määrätietoista johtamista. Se ei tule tapahtumaan itsestään, vaikka olisi kuinka hieno tietojärjestelmä. Ehkä meidän kannattaa ajatella meidän palveluita vähän näin, että se suurin osa palveluista olisi niin sanottua itsepalvelua, joka voi olla itse hoitoa ja erilaista ennaltaehkäisyä, mikä tapahtuu ilman, että asiakkaat ovat ylipäänsä suoraan yhteydessä meihin. Sitten on osa palvelusta sellaista, josta asiakas tekee osan itse ja tarvitsee siihen ehkä jossakin vaiheessa ammattilaisen tukea, mutta ei koko prosessiin. Ja sitten se viimeinen pienin osa on se, mitä ammattilaiset tekee kahdenkeskisissä tapaamisissa tai edes ryhmissä. Saatte olla eri mieltä, mutta mielellään keskustelen asiasta. Eli sen me kaikki tiedetään, että suomalaiset osaavat käyttää internettiä. Se yleensä ei ole nykyään ongelma, että ihmisillä ei ole tietokonetta. Neuvolan aikuisasiakkaista varmaan 99% käyttää internettiä ihan sujuvasti. Se, mitä myös koko ajan tapahtuu, että myös tässä vanhemmassa polvessa, niin kohta ei ole mitään ongelmaa sielläkään tietokoneen käytössä.
muut palvelut, kuten pankkipalvelut ja vakuutuspalvelut ja muut, ovat ihan sujuvasti siirtyneet sähköiseksi ilman, että ollaan vastustettu sitä kauheasti. THL on tehnyt tämmöisen kyselyn vuonna 2014, että minkälaisia sähköisiä palveluita asiakkaat käyttää. Eniten käytetään ihan tiedon hakuun ja sitten näitä kantapalveluja omien tietojen katseluun ja sitten esimerkiksi reseptitarkistus ja uusiminen. Aika vähän on itse asiassa käytössä tämmöisiä suoraan esimerkiksi terveydenhuollon palveluita, kuten ajan varausta tai lomakkeiden täyttöä. Laboratoriovastauksia aika paljon lähetellään kyllä esimerkiksi Marevan potilailla. Jonkin verran kaksisuuntaista kommunikaatiota ja sitten on tämmöisiä hyviä verkkoportaaleja erilaisiin sairauksiin, kuten esimerkiksi tämä mielenterveystalo, joka varmaan pikkuhiljaa tulee enemmän käyttöön. Kuulin juuri radiomainoksenkin tästä mielenterveystalosta. Avohilmoraporteista näkyy tänne, kun katsoo ihan netistä, että neuvoloissa sähköistä asiointia käytetään hyvin vähän tällä hetkellä. Ehkä noin 1% näistä kaikista asioinnista on sähköisiä. Tämä on varmaan, tässä on paljon asioita, jotka vaikuttaa tähän. Tiedän, että on asetus, joka vaatii tapaamisia ja muuta, mutta ehkä tulevaisuudessa tätä kannattaa kuitenkin kehittää eteenpäin. Myös tätä sähköistä asiointia. Semmoinen tuossa Apotissa on nyt saatu tämä kilpailutus loppuun ja Epic on valittu. Tässä on vähän listattu sellaisia ehkä tulevaisuuden asioita, mutta myös semmoista, mitä tällä hetkellä on ihan mahdollista tehdä. Eli jatkossa niin tulee olla potilailla mahdollisuus tallentaa omia mittaustietoja, esimerkiksi verenpainetta ja verensokeria ja tällaista. Sitten on tämä appsimaailma, joka tulee kovaa vauhtia. Eli tämän Apotti-järjestelmän tulee olemaan mahdollisuus liittää erilaisia appseja, jolloin potilas voi itse valita, millä hän monitoroi itseään ja mitä tulee tietojärjestelmään sisään. Sitten tulee olemaan mahdollisuus vaikuttaa siihen esimerkiksi omaan lääkelistaan tai omaan allergiamerkintöihin ja muihin, että kannattaa teettää potilaalla kaikki se, minkä hän itse asiassa tietää parhaiten. Esimerkiksi lääkelistan kohdalla tulee olemaan niin, että asiakas kirjoittaa siihen, että mitä hän käyttää, ja sitten esimerkiksi lääkäri kuittaa, että juu, näin on. Näinhän se käytännössä tapahtuu vastaanotollakin. Sitten nykyään on jo käytössä tämmöisiä sähköisiä terveystarkastuksia, riskinarviointeja, henkilökohtainen terveysvalmennus. Duodeckimilla on tämmöinen. Sitten kaikki tämmöiset kyselyt, asiakastyytyväisyyskyselyt ja muut voidaan laittaa tähän portaaliin, eli lähettää potilaalle suoraan esimerkiksi käynnin jälkeen. Sitten on tulossa tämmöinen oirenavigointi, oirearviointi, eli jos on esimerkiksi kurkkukipu, niin on tämmöinen oirenavigointi, joka vie sut suoraan ajanvaraukseen tietyn säännön mukaan. Ja mitä kaikkea muuta, tässä varmaan tapahtuu koko ajan paljon, ja haastaa vähän teitä neuvola-ammattilaisia kanssa siihen, että meidän täytyy nyt yhdessä miettiä, että minkälaisia mahdollisuuksia neuvolatyössä esimerkiksi on, mitä on sellaista, mitä voisi tehdä sähköisesti, mikä olisi fiksua. Ei kannata juttua siihen, että tehdään kaikki niin kuin nyt. 0 minuuttia on jo. Okei. Eiku 5 minuuttia, selvä. Okei. No niin, sitten sen lisäksi, että on tämä omien tietojen tallennus mahdollisuus sähköisesti, niin sitten tämä potilasportaali tuo mukanaan tämän turvallisen viestinnän mahdollisuus. On mahdollisuus erilaisiin automaattisiin viesteihin, ryhmäviesteihin, esimerkiksi kutsuihin, että voidaan ryhmittää potilaita jonkun tietyn kaavan mukaan. Voidaan erilaista neuvontaa lähettää potilasportaalin kanssa kautta. Ja sitten on tämmöisiä videomahdollisuuksia. Voi miettiä jotain videosynnytysvalmennusta tai jotain tämmöistä, mitä voi kohdentaa eri potilaille suoraan.
ja kaikkea muuta, mitä on olemassa. Sähköinen ajanvaraus tulee varmasti niin kuin lisääntymään selkeästi. E-vastaanotto, etäseuranta, neuvolan erilaiset verkkopalvelut. Kaiken näköistä löytyy itse asiassa asiassa jo nyt, ja tämä menee kovaa vauhtia eteenpäin, ja hyvä niin. Tässä on ihan yksi esimerkki, mitä nyt esimerkiksi Epikissä on helppo tehdä. Eli esimerkiksi äitiysneuvolan olisi olemassa tämmöinen sähköinen esitietolomake, ja jos siinä tulee esille, että on esimerkiksi tämmöinen riskiäiti, että joko on ollut sokeritauti aikaisemmassa raskaudessa tai näitä muita riskejä, niin sitten tämä järjestelmä generoi niin kuin automaattisesti lähetteen sokerirasituskokeeseen ja antaa ohjeet, että mistä varata aikaa. Ja sitten potilas käy ja se tulos tulee sinne portaaliin ja sen perusteella vielä tämä järjestelmä niin kuin ohjelmoi sen jatkoseurannan ja voi varata ajat suoraan ja mitä halutaan. Ja tämä viimeinen slaidi on tällainen, eli tämä appsimaailma on semmoinen, mikä tulee kovaa vauhtia, että Epic kertoo, että heillä tulee 200 kyselyä viikossa uusista appseista, joita halutaan liittää tähän järjestelmään. Että esimerkiksi tämmöinen stetoskooppi, joka on puhelimeen liitettynä, niin on mahdollista. Kiitos. Onko kysymyksiä? Arja. Kiitos oikein hyvästä esityksestä. Mietin meidän, multa on kysytty kanssa paljon, kun Vantaalla on sähköisen asioinnin hankkeet ja menossa, ja nyt me ollaan tulossa siihen avottiinkin mukaan, että korvaantuuko tällä neuvolakäynnit ja niin edespäin, ja meidän bussissa on myöskin ollut tällaisia toiveita, että okei, että siitähän voidaan tällä tavalla niin kuin ikään kuin korvata käyntejä, mutta mä oon aina sanonut sillä lailla, että meidän täytyy viisaasti käyttää näitä sähköisiä palveluja, eli me ollaan neuvolassa todella monen niin kuin todella avainpaikalla siinä, että ihmiset on kuitenkin ihmisiä ja vauvat kasvaa suhteessa niihin vanhempiinsa. Ja se, että me osataan järkevästi käyttää kaikkia mahdollisia sähköisen asioinnin keinoja hyväksi niiden asiakkaiden kohdalla, ketkä niistä hyötyy, niin vapauttaa sitä aikaa siihen, että me voidaan todellakin kohdata jokainen lapsi tai äiti tai koululainen tai opiskelija, niin kun on esimerkiksi tällä hetkellä säädetty asetuksissa, mutta että se painopiste on silloin siinä ihan siinä kohtaamisessa, ja sitten se tekniikka hoitaa kaikkea sitä sälää, mitä nyt joudutaan. Kyllä, se on nimenomaan, mäkin ajattelen niin, että laitetaan nämä koneet tekemään ne rutiinityöt, mitä me ei oikeastaan haluta tehdä, mutta se on tietenkin helppo niin kuin tietyllä lailla, koska se kohtaaminen on se kaikista niin kuin rankin juttu siinä työssä, että meidän kaikkien työ tulee kyllä muuttumaan. Ja tähän sähköiseen asiointiin täytyy niin kuin myös säästää tai niin kuin varata aikaa, että se ei tapahdu ihan itsessään. Mutta tärkeä osa on myös se, että tämä sähköinen niin kuin työkalu, se on vain yksi osa, se on vain yksi työkalu, ja nämä kaikki sähköiset työkalut pitää niin kuin liittää osaksi sitä meidän palvelua, että nämä ei toimi mitenkään erillisenä. Kyllä. Kiitoksia. Kiitos. Ja